No niin, eli morjesta, olen Jesse Laine. Tässä on mun pilviprojektikurssin toinen työ. Ensimmäinen työ oli ne Custom Vision kuvatunnistuspalvelu, missä oli sen serverless-arkkitehtuuri. Ja tässä on nyt sitten tämmönen toisenkaltainen, että tässä on itse käytetty Fast API ja näin. Eli halusin tehdä tämmöisen toisenkin, että tulee vähän tutummaksi, mitä täällä tehdään, ja tässä myöskin huomaa, että mitä vähän enemmän maksaa heti, kun on tommonen kone, mikä on ns. Koko ajan pystyisi valmiina. Voisi selittää ensin on tää, että mitä tää Azure on syönyt. Että mulla on tää resource group täällä, minkä alla on kaikki palikat, mitkä tähän projektiin kuuluu. Tää storage-accountti, mikä on se pilvipalvelun tallennustila. Eli pääasiassa siellä on ne CSV-tiedostot, mitkä on sitten niinku syötetty tuolta sille searchille, mikä on tässä seuraavana. Eli toi search on tuo vektoritietokanta ja hakukone, ja se on niinku, se varastoi sen tekstin pilkottuna palasiksi sinne, ja sitten se tekee niistä vektoreita ja käyttää niitä sit siihen palveluun, että ne lähetetään tekoälylle. Eli tää on by the way se kallein resurssi tässä. Identity Management on sen automaattisesti luotu GitHub Actions-juttu. Siitä ei tarvitse sen enempää mainita. Ja sitten tää Foundry Project, niin tää on se niinku työtila. Se sitoo yhteen sen datan ja mallit ja indeksit siellä AI Studio-portaalissa. Siellä on esimerkiksi joku Content Safety-suodattimet, mitkä piti laittaa tuohon, koska tämä projekti koskee peliin liittyvää asiaa, ja siinä pelissä eli World of Warcraftissa tapetaan usein vihollisia, niin kun sä kysyt mallilta, että millä mä voin tappaa jonkun vihollisen, niin se alkoi sanoa mulle, että tää on niinku kielletty, että ei tämmöisestä voi puhua. Sitten sitä piti käydä löysentämässä sitä thresholdia siellä ja sanomassa sille, että se on ihan ok, että tää on niinku peli, että tästä voidaan kyllä puhua. Sitten tässä on siihen samaa se Foundry-resurssi tässä, joka se on niinku semmonen hallintayksikkö, minkä alla sit projekti ja kaikki nämä yhteydet näihin resursseihin, niin kuin Storage ja OpenAI. Ja tosiaan sitten toi RAG-demo Azure AI on se itse tekoälypalvelu, eli se AI, mikä tarjoaa ne rajapinnat. Siellä on GPT-4o ja Text Embedding 3 Large. Ja sitten on Service Plan, mikä on niinku käytännössä tulee sitten lasku ja rauta ja näin, että se hoitaa ne asiat. Ja sitten tämä itse sovellus, tämä mikä ajaa sitten ne Pythonit ja palvelee ne HTML ja muut. Täällä on Environment Variablet, mikä on silleen olennainen osa, että nämä määritellään täällä tänne. Ja sitten täällä on Deployment puolella se GitHub Actionsin säätö, millainen ne on laitettu. Actionsista voin ehkä näyttää tämän verran, että täällä näkyy muutama näitä kommitteja, millainen tää on pistetty pystyyn. Et sehän sillä lailla, kun mä koneelta pusken gittiin, niin tää käy läpi ne buildit ja deployt, jos se feilaa, niin sitten feilaa, ja sitten mä näen sitä, ja sitten mun pitää korjata jotain. Et kommitoimalla suoraan, sit, jos se onnistuu, niin sehän päivittää se palvelu ja se on pystyssä taas. Voisin ehkä tuosta koodista käydä läpi tässä sen verran, että tämä rakenne täällä, eli miksi tämä on vähän tänne karvallakin näköinen on, että kurssitarkoitus oli tämä Azure-puoli ehkä enemmän, niin, käytiin aika raakalla kädellä Geminiin hyödyksi tässä, että loin näitä tämmöisiä samankaltaisia juttuja on just tehty kyllä tuossa backend-kurssilla, että Fast API käytettiin ja Pythonin kanssa touhuttiin,
Mutta tosiaan tässä on esimerkiksi suoraan niin kuin tässä yhdessä appissa, niin mä en ole niin jaotellut tätä arkkitehtuuria mitenkään. Tässä tää getti ja posti ja siinä on kauheat liudat kaikkea niin kuin kerralle. Et mä totesin, että tää toimii hyvin tälleen yhdessä tiedostossa tää app. Samaten täällä templatesissa tämä index.html, eli taas se yksi sivu, mikä sieltä tulee, niin tässä on kaikki JS ja CSS ja kaikki samassa. Ei jaksanut alkaa hirveästi erottelemaan sitä nyt tämän takia. Tuossa tosiaan tuo Envy-tiedosto, mitä mä en avaa, koska siitä näkyisi mun avaimet suoraan. Samat mikkaa täällä näkyvissä. Ja sitten, mitäs vielä? Täällä on requirement sitten tuo Azure sit ponnistaa ja asentaa tän niinku kaikki riippuvuudet. Ja sitten täällä on GitHubin tämmönen, tää tulee automaattisesti Azuresta sit kun kytkee se actionsi päälle. Eli jatketaan tosiaan. Saatoin klipata tossa pois pienen jutun, jos näytin jotain, mitä ei pitänyt. Mä voisin näyttää millainen tätä ajetaan. Elikkä siis mähän tossa näkyy noita vanhoja tulosteet, mutta tässä on Envy aktivoitu, Venvi siis, ja Ubicorni on se, mitä tuo FastAPI käyttää, niin ajetaan se siitä käyntiin, ja me saadaan klikiltä auki. Tää on suoraan yhteydessä sinne tuo Azureen. Elikkä tää on tämmönen hakupalvelu periaatteessa, tai siis täysin niin kuin World of Warcraftiin, että millain tehtäviä suoritetaan siinä. Tai sä voit nyt keskustella tämän kanssa monesta muustakin, mutta että tässä on niin kuin se ragi, mitä se tekee, on, että tässä on datasetit questin itemeitä varten, ja sitten on questin descriptionit, eli siellä on tavallaan se pelin lore tulee mukaan siinä, että siellä on ne kaikkien NPCiden quest-tekstit, kun sä aloitat, teet jonkun väliosa ja lopetat ja nää. Eli siitä saadaan vähän sisältöä. Ja sitten tässä on semmoinen datasetti mukaan, missä on communityn YouTube-kommentteja. Mulla on tässä tämmönen kohta, koska tämähän reiluu mainita, niin Kaglesta on haettu näitä datasetteja. Eli nämä on ihan vapaasti ollut saatavilla. Ja sitten tosiaan tämä kolmasosa, tämä oli sellainen, jolla oli maininta siitä, että pitäisi olla maininta, mutta mä en mainittu ja name droppasi kaikki tähän, koska se on ihan hyvä. Muille ei ollut mitään lisenssiehtoa siinä sinällään, mutta vapaasti käytettäviä nämä on. Joo, mutta tosiaan täältä voi esimerkiksi kysyä, että how do I get to Dead Mines and what level should I be to operate there safely? Ja sieltä paukuttaa ne vähän kysymyksiä ja lähtee hakemaan sieltä. Ragi avustaa sitä tässä, että siellä on YouTube-kommentit ja sitten ne itemi-descriptionit ja muut auttaa sitä. Ja mä olen itse pelannut tätä peliä aika monta vuotta on and off, että tiedän kyllä, että onko vastaus validi. Eli Westfallissa se on Easter Kingdomsissa. Ja joo, Moonbrook on myös se alue siellä Westfallin sisällä ja sitten siellä se on piilotettu se alue sinne. Ja toi level requirement näyttää ihan hyvältä. Se on varmaan aika lailla minimi toi 17, millaisin voi mennä. Ja sitten me voitaisiin kysyä, että what type of quest items do I need to enter Dead Mines or tai muotoilaisuudestaan. What are there any quests that I need to complete to enter Dead Mines or access some more quests that may be connected to it? Also tell me about any quest specific loot. Mutta vastaus
Mm. Joo, tää on ihan legitti tieto, että siinä on Significant Quest Chain, mikä siitä alkaa, liittyy tähän Defias Brotherhood Quest Chainiin. Tuo on luutattava itemi, selkeästi tiedä senkin. Ja sitten tietää tämänkin, että Horde-pelaajilla on vähän eri meininkiä, niille ei ole taida ollakaan mitään questlinea sinne, koska se on niin kaukana niiden aloitusalueesta, että se ei ole oikein järkevää, niillä on omat jutut. Toki ne voi mennä tonne. Ja tässä on nyt tämä, mistä toi Rägi varmasti avustaa. Että mä veikkaan, että jos sä kysyisit tavallisen kielimallin, niin se voi tietää nämä asiat, mutta ei välttämättä tiedä, koska WoWista on niin monta eri versioa, että tämä koskee nyt sitä Classic-versiota, joka on se alkuperäinen julkaisu. Ja siitä on tullut joku 15 varmaan jatko-osaa, missä kaikissa silti se peruspeli, mutta sekin on muuttunut osittain. Sitten Deadmindsikin on julkaistu monta kertaa uudestaan. Niin tämä on sinällään, en mä väitä, että tällä palvelulla välttämättä olisi kysyntää. Nämä on aika triviaaleja juttuja sinällään, mutta selkeästi huomaa, että kyllä se datasetti ja lisääminen tähän mun mielestä auttaa tätä hakumallia. Ja näin. Ja tosiaan tässä on muutamia juttuja, mitä mä lisäsin tähän vielä sitten, että ei pysty spämmään S-nappia. Sitten toi slow up rajoittaa näitä kysymyksiä, olisi se 5 per minuuttia. Myöskin tätä QR-kokoa, ettei se imut sitä mun Azure-resurssia ihan tyhjäksi heti. Ja tosiaan, toi oli nyt lokaalisti ajettu, mutta mä voin myös mennä, koska mä lisäsin omaa tämän domainiin, niin täältä osoitteesta pääsee käsiksi tähän. Toki mä laitan tämän varmaan hyvin pian alas, koska tää palvelu on aika kallis. Mut tää oli mun projekti, toivottavasti tykkäsit videosta ja mä yritän leikata tätä sen verran, että mä saan tämän lyhyemmäksi. Kiitoksia.